Kiitos puhemies. Hyvät kuulijat. Olen siis Erika Väyrynen. Toimin ympäristöministeriössä yliarkkitehtinä ja vastuualueeseeni siellä kuuluu nimenomaan rakentamisen säännösten kehittäminen ja yksi osa tästä aika laajasta kentästä on nimenomaan näiden rakentamisen esteettömyyssäännökset ja niiden kehittäminen. Ajattelin tässä aluksi kertoa teille tästä niin kuin, vähän niin kuin pohjustukseksi meidän rakentamisen sääntelyn keskeisiä periaatteita sinänsä hyvin lyhyesti ja kertoa myös syitä siihen, minkä takia muutostarpeet juuri nyt on ajankohtaisia. Kertaan myös nykyisiä esteettömyyteen velvoittavia säännöksiä. Niitähän meillä on, meillä on hyviäkin jo tällä hetkellä. Kuvailen hieman tätä esteettömyyssäännösten liitekehystä, eli Suomen rakentamismääräyskokoelmaa. Sen jälkeen esittelen omasta mielestäni tärkeitä esteettömyyttä tällä hetkellä vauhdittavia tekijöitä. Ja lopuksi sitten ihan konkreettisesti, mitä on tavoitteena uudistaa nyt, kun näitä säännöksiä lähdetään kehittämään. Meidän rakentamisen säännökset on ollut aikamoisessa muutostilassa nyt 2010-luvulla, eli viimeisten vuosien aikana. Erityisesti sen vuoksi, että perustuslaista on johtunut tarkistustarpeita. Meidän perustuslain uuden tulkinnan mukaan havaittiin, että hyvin suuri osa meidän rakentamisen säännöksistä on säädetty liian alhaisella lainsäädämistasolla verrattuna niiden merkittävyyteen ja niiden suhteeseen perustuslain sisältämiin perusoikeuksiin. Tämä on hyvin vakava asia, joka otettiin vakavasti ja ryhdyttiin heti tekemään tämän havainnon johdosta muutoksia maankäyttö- ja rakennuslakiin ja vastaavasti sitten siitä seuraavia muutoksia rakentamismääräyskokoelmaan. Eli tämä on yksi merkittävä syy sen takia, minkä takia nyt tehdään niin paljon uudistuksia. Toinen semmoinen luonnollisempi syy on se, että ylipäätänsä koko rakentamismääräysten historian ajan osat on uudistunut keskimäärin 5-7 vuoden ajan ihan johtuen rakentamisen ja ympäröivän yhteiskunnan kehittämisestä. Uudistamissyitä on tullut myös siitä syystä, että maankäyttö- ja rakennuslaki arvioitiin tällaisessa hyvin laajassa kokonaisarvioinnissa, joka valmistui vuosi sitten. Siitäkin nousee uudistamistarpeita. Ja sitten tämä luonnollisista syistä se, että EU-direktiivistä aina tulee myös kansalliselle tasolle lainsäädäntövelvoitteita. Vaikka siis tehdään paljon uudistuksia, niin tietyt sääntelyn lähtökohdat säilyvät tässä rakentamisessa. Näihin ei siis ole tulossa muutoksia. Edelleen rakennushankkeeseen ryhtyvä on meillä Suomessa se, joka vastaa, että rakennus suunnitellaan ja rakennetaan säännösten ja myönnetyn luvan mukaisesti. Rakennusvalvontaviranomainen myös edelleen valvoo rakennustoimintaa nimenomaan yleisen edun kannalta ja huolehtii osaltaan, että noudatetaan lakia. Sitten tämän rakentamiselle asetettavat olennaiset tekniset vaatimukset olivat ensimmäiset, just jotka nyt nostettiin nimenomaan lain tasolle. Ja siitä, mitä se tarkoittaa esteettömyyden kannalta, niin kerron kohta lisää. Ja sekin säilyy ennallaan, se mikä on
tähän suomalaiseen järjestelmään jo aika lailla juurtunut asia, eli että meillä kuntien rakennusvaltaviranomaisilla on hyvin laaja soveltamis- ja harkintavalta näissä rakentamisen kysymyksissä. Ja sitten näistä lyhyesti näistä nykyisistä säännöksistä. Meillä on maankäyttö- ja rakennuslaissa tällainen sanotko esteettömyyteen velvoittamisen perussäännös. Se pysyy edelleen ennallaan, se on hyvä perussäännös. Sen mukaan rakennuksen tulee olla tarkoitukseen vastaava, korjattavissa, huolettavissa ja muunneltavissa sekä sen mukaan, kun rakennuksen käyttö edellyttää, soveltua myös sellaisten henkilöiden käyttöön, joiden kyky liikkua tai toimia on rajoitettu. Tämä on mielestäni hyvä perussäännös. Tähän ei ole tulossa muutoksia. Mutta sitten se muutos, joka tapahtui viime vuoden alussa, eli nämä olennaiset tekniset vaatimukset saivat oman lakipykälänsä. Nämä olennaiset tekniset vaatimukset on sen tyyppisiä vaatimuksia kuin rakenteiden lujuus ja vakaus, paloturvallisuus, energiatehokkuus, käyttöturvallisuus ja niin edelleen. Ja yksi näistä on nyt tämä, ja tämä on uusi pykälä. Yksi olennainen tekninen vaatimus on esteettömyys. Tätä pidän erittäin tärkeänä. Tämä lakipykälä on siis voimassa jo nyt. Sitä kuuluu soveltaa jo nyt. Siinä sanotaan mielestäni asia hyvin selkeästi. Rakennushankkeeseen ryhtyvän on huolehdittava, että rakennus ja sen piha- ja oleskelualueet suunnitellaan ja rakennetaan niiden käyttötarkoituksen, käyttäjämäärän ja kerrosluvun edellyttämällä tavalla siten, että esteettömyys ja käytettävyys otetaan huomioon erityisesti lasten, vanhusten ja vammaisten henkilöiden kannalta. Tämä on siis lakipykälä. Tätä tulee kaikkien noudattaa. Oikeastaan ei tarvittaisi muuta. Mielestäni sana sanoo kaiken. No, käytännössä sitten tarvitaan muutakin. Tarvitaan siis rakentamisen määräyksiä ja ohjeita. Mutta tämän pykälän perusteella niitä on nyt mielestäni huomattavan selkeä antaa ja lähteä kehittämään. Olen jo muutaman kertaan maininnut tämän sanan Suomen rakentamismääräyskokoelma. Kuvailen hieman, mikä se on, koska se on rakentamisen kentällä oikeastaan kaikkein tärkein säännöstö. Tällä hetkellä siihen kuuluu 33 osaa. Ei ole tarkoituskaan, että kaikki näkyisivät sinne teille. Tämä kuvaa oikeastaan vain sitä näiden osien suurta määrää. Ja sitten siellä ne on aakkosjärjestyksessä A-sta G-hen ja vielä numeroita lisäksi. Ja täällä sitten F-ssä ja G-ssä on kolme tärkeää rakentamismääräyskokoelman osaa nimenomaan esteettömyyden osalta. Ne ovat nämä F1, esteetön rakennus, joka säätelee kulkuyhteyksiä, tasoeroja, hygieniatiloja, kokoontumistiloja ja majoitustiloja. Ja se koskee nimenomaan julkisia rakennuksia, palvelu- ja liikerakennuksia kaikilta osiltaan ja tietyiltä osin myös asumisrakennuksia. Sitten on osa F2 eli rakennuksen käyttöturvallisuus. Turvallisuus ja esteettömyyshän ovat sellainen pari, jotka hyvin usein liittyvät toisiinsa, eikä aina voida niitä edes erottaa. Tässä F2:ssa säädellään tarkemmin portaista, luiskista, taiteessa ja käsijohteissa, valoisuudesta, valaistuksesta, lattiapinnoista, ovista, kulkukorkeuksista, hisseistä, samoin kuin sisätilojen ja ulkotilojen turvallisuudesta, nimenomaan käyttöturvallisuuden näkökulmasta. Tämäkin on hyvin tärkeä osa, jossa on tärkeitä määräyksiä, jotka mielestäni hyvin usein unohdetaan. Ja sitten on erikseen asuntosuunnittelua varten osa G1. Siellä kerrotaan tilojen varustuksista, ovista ja kulkuaukoista ja kulkuyhteyksistä. Se nimenomaan asuinrakennuksissa. Yksi tärkeimmistä määräyksistä on hissivelvoite kolmikerroksisissa tai sitä korkeammissa asuinrakennuksissa.
Ja kuten mainitsin, koko tämä iso rakentamismääräyskokoelma on uusittava vuoden 2017 loppuun mennessä tosikola urakka. Yhteisiä tavoitteita on se, että mitä on hyvin paljon toivottu, on se, että velvoittavat säännökset ja ei-velvoittavat ohjeet erotettaisiin nykyistä selkeämmin toisistaan. Samoin se rakenne muuttuu, se tullaan jakamaan nimenomaan eri olennaisten teknisten vaatimusten mukaisesti, eli uudessa rakentamismääräyskokoelmassa esteettömyydellä on kokonaan oma osansa. Ja vielä yksi tärkeä asia on se, että tarpeen mukaan erikseen säädettäisiin myös korjausrakentamisesta. Korjausrakentaminenhan edustaa jo noin puolta meidän rakentamisesta. On hyvin tärkeää, että siinäkin sovellettaisiin säännöksiä mahdollisimman yhdenmukaisesti. Sitten on vielä nykyisessä yleisessä hengessä tavoitellaan säännösten kokonaismäärän vähenemistä. Ja tarkoitus on sitten, kun nämä säännökset on muutettu, että olisi myös niiden soveltamiseen hyviä ohjeita ja oppaita. Ja sitten tämä, mitä mainitsin, että mitkä seikat on sellaisia asioita, jotka tällä hetkellä erityisesti korostaa esteettömyyden tärkeyttä. Niitähän on runsaasti, on kuultu jo tänäänkin näitä. Mä nostaisin vielä näistä nyt sitten erikseen kolme tämmöistä erityistä trendiä. Ensimmäinen niistä on yhdenvertaisuuden edistäminen. Oikeastaan tämä on mielestäni se kaikkein tärkein. Ja tässä kaikista ja tärkein dokumentti on varmasti tämä YK:n vammaisyleissopimus. Kuulimme juuri tästä oikein valaisevan esityksen Stig Langvadilta. Hän hyvin syvällisesti kuvasi sen nimenomaan sen tarkoitusta, tämän vammaisyleissopimuksen tarkoitusta. Ja meillähän Suomessa on sellainen tilanne, että meillä tämän sopimuksen ratifiointi on vielä kesken. Sehän on nykyisessä hallitusohjelmassa. Kaikki valmistelut on tehty. Nyt vaan odotetaan sitä, että nykyinen hallitus ehtisi sen ratifioida. EU sen on ratifioinut tammikuussa 2011, ja tätä kautta se hyvin suurelta osalta velvoittaa kyllä Suomea, että emme tavallaan ole missään sopimuksettomassa tilassa tämän asian suhteen. Ja aivan kuten Stig Langvad korosti, niin itsekin korostan tässä nimenomaan näitä kolmea seikkaa. Tätä, että vammaisyleissopimuksen myötä tämä kaikille sopiva suunnittelu, tämä universal design, tuodaan hyvin vahvasti esille, samoin kuin esteettömyys koko rakennetussa ympäristössä. Ja siinäkin olen Stig Langvadin kanssa hyvin samaa mieltä, että nämä ovat ihan keskeisiä välineitä sille, että yhteiskunnassa pystyy elämään itsenäisesti ja olemaan ja osallistumaan siihen yhdenveroisesti. Sitten tietysti EU-tasolla tapahtuu samantyyppistä työtä, valmistellaan yhdenvertaisuusdirektiiviä. Se on kyllä ollut hyvin tahmeaa valmistelua ja vieläkään ei näy sille loppua. Mutta valmistuttuaan sekin, se tietysti hyvin samansuuntaisesti tulee velvoittamaan myös Suomea. Sitten meillä on onneksi ollut jo useamman vuoden vammaispoliittinen ohjelma VAMPO. Se on ollut hyvä työkalu YK:n sopimuksen toimeenpanoon ja erityisesti hyvänä piirteinä siinä on tehokas seuranta. Siinä hyvin intensiivisesti seurataan, mitä ministeriö tekee tämän asian osalta. Me ympäristöministeriössä toimimataan tässä monissa kohdissa yhteistyössä liikenne- ja viestintäministeriö, opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa, mutta kaiken kaikkiaan VAMPO nimenomaan patistaa eri ministeriöitä yhteistyöhön tämän ohjelman toteuttamisessa. No sitten toinen tärkeä trendi tässä esteettömyyden edistämisessä on tämä korjausrakentamisen osuuden jatkuva kasvu. Ja siinä erityisesti se, että meillä valtaosa meidän asuntorakentamisesta 60-70 ja tällä hetkellä jo 80-luvullakin
rakennetuista kerrostaloista on peruskorjaus iässä. Ja peruskorjaus on sellainen vaihe, jolloin voidaan tehdä paljon muutakin kuin putkiremontti. Voidaan esimerkiksi parantaa esteettömyyttä, kun vaan se havaitaan ajoissa. Se on hyvin pieni lisäkustannus peruskorjauksen vaiheessa. Esteettömyys nostettiin jo korjausrakentamisen strategiassa yhdeksi painopisteeksi. Sen viesti oli, että esteettömyyden parantamista tulisi aina harkita korjausrakentamisen yhteydessä, vaikka määräykset eivät siihen vielä velvoitakaan. Ja me teimme ympäristöministeriön toimeksiannosta selvityksen suomalaisesta rakennetun ympäristön esteettömyyden tilasta, jotta voitaisiin arvioida tätä korjaustarpeiden määrää. Juuri sen vuoksi, juuri niin kuin Stig Langbladkin tuossa aiemmin sanoi, että on aika hankala tilanne, kun ei tunneta yhteiskunnan esteettömyyden tai esteellisyyden tilaa. Saimme tästä hyvää materiaalia ikääntyneiden asumisen kehittymisohjelmaa varten. Pystyimme sen myötä arvioimaan esimerkiksi hissien jälkiasennusten tarvetta noin valtakunnallisesti ja myös muiden esteettömyyskorjausten tarvetta. Tässä ikääntyneiden asumisen kehittämisohjelmassa, joka on juuri viime käynnistynyt, niin siinä nimenomaan on tavoitteena se, että kotona voitaisiin asua mahdollisimman pitkään, mutta tämähän on mahdollista ainoastaan, jos meillä on sellaista esteetöntä asuntokantaa, että niissä asunnoissa voidaan asua. Ja tämän vuoksi tämä kolmas trendi tässä, jonka haluan tuoda esille, on tämä väestörakenteen muutos ja siihen liittyvät asumisen ratkaisut, koska ne vaikuttavat esteettömyyteen ihan ratkaisevasti. Ja tätä kuvitan tällä väestörakenteen muutoskuvalla. Siinä on otettu huomioon sekä tämmöinen ryhmä kuin 55-64-vuotiaat, sitten nämä eläkeikäiset 65-79-vuotiaat ja sitten tämä vanhinikäluokka yli 80-vuotiaat. Nimenomaan tämä vihreällä merkitty alin, tämä 55-64-vuotiaat on mielestäni hyvin tärkeää ottaa tähän mukaan. Tämä tarkastelu on usein se unohdetaan, mutta juuri tässä ikäryhmässä ovat ne, jotka jo ennakoiden varautuvat tulevaan asuntotilanteeseen ja ovat aktiivisia toimijoita esteettömien asuntojen markkinoilla. Eli kaiken kaikkiaan näistä koostuu 2,3 miljoonaa hengen ryhmä, jotka siis potentiaalisesti ovat kiinnostuneet esteettömistä asunnoista. Tämä on mielestäni hyvin merkittävä ryhmä. Ja nyt sitten olemme nimenomaan siinä ikääntyneiden asumisen kehittymisohjelmassa arvioineet, mitä tämä tarkoittaa asuntojen määrän suhteen. Onko meillä asuntoja tulevaisuudessa näille ryhmille? Ja olemme laskeneet, että meillä, jotta asuntomarkkinat toimisivat, jotta siis olisi niin paljon esteettömiä asuntoja markkinoilla, että niiden hinta ei niukkuuden vuoksi kohoaisi. Pahin minusta ajateltavissa oleva tilanne, että nimenomaan esteettömistä asunnoista tulisi niukkuutta, niiden hinta nousee tavallisten ihmisten ulottumattomiin. Tätä pyritään estämään. On laskettu, että me tarvitaan vuonna 2030 vähintään 1 miljoona esteetöntä asuntoa, jotta markkinat toimisivat. Tällä hetkellä meillä ei näistä ole vasta valmiina kuin 1/3. Eli tässä alaryhmässä nämä sinisellä merkityt nykyiset esteettömät kerrostaloasunnot ja pientaloasunnot. Jos rakennetaan nykyisellä uudisrakentamisvauhdilla, saadaan toinen mokoma lisää. Tässä keskellä nämä uudet esteettömät kerrostaloasunnot ja uudet esteettömät pientaloasunnot. Ollaan 2/3 kohdalla tavoitteessa. Tavoitteeseen päästään vain massiivisella korjausrakentamisella. Eli tämä vihreä osuus tässä ylhäällä, korjatut kerrostaloasunnot ja korjatut pientaloasunnot. Ja tämä on se varsinainen haaste mielestäni, että ymmärretään, että tässä nimenomaan täytyy ryhtyä toimiin jo nyt, jotta olemme valmiita sitten, kun tämä kysyntä ihan oikeasti kasvaa räjähdyksenomaisesti. Ja
siitä huolimatta, että Stig Langvad sanoi, että ei ole mitään perustetta enää rakentaa uutta esteellistä ympäristöä, niin olemme varmaan kaikki havainneet, että tässä yhteiskunnassa on kuitenkin aika paljon voimia, jotka ei vielä tätä periaatetta tunnusta. Sen vuoksi näytän vielä, mitä tämä tavoite, miljoonan asunnon tavoite, tarkoittaisi koko asuntokannassa. Tässä on ylhäällä punaisella viivalla merkitty koko meidän Suomen asuntokanta ja tässä alhaalla litisteettynä nämä miljoona asuntoa. Tällä hetkellä meidän asuntokannassa on noin 10% esteettömiä. Tämän tavoitetilanteessa on 30% esteettömiä asuntoja. Eli joka tapauksessa vuonna 2030 asuntokannasta on vielä 70% esteellisiä. Eli niitä on hyvin runsaasti kaikille niille, jotka niitä niin kovasti haluaa. No sitten vielä sen lisäksi, että on tämä tarve, että tunnustamme yhdenvertaisuuden ja niin edelleen, niin tähän kysymykseen tuodaan aina mukaan myös kustannukset. Esteettömyyden rakentamista varsinkin mediassa pidetään kalliina. Me emme ole tähän näihin tämmöisiin mutupuheisiin tyytyneet, vaan me olemme tilanneet tämmöisen raportin esteetön kerrostalo tehokkaasti ja kestävästi. Se on ihan kohta valmistumaisillaan. Tai on valmistumaisillaan, että tulokset julkaistaan ihan lähiaikoina. Ollaan tarkasteltu esteettömyyden kipupisteitä, haastateltu kaikkia eri toimijoita, arvioitu hyviä esimerkkejä ja sitten laskettu aivan yksikköhintojen perusteella, mitä esteettömyys asuntorakentamisessa maksaa. Ja tosiaan nämä tulokset on ihan kohta valmiita ja voisin kuvitella, että ne kiinnostavat myös mediaa, eli että saataisiin oikaistuksi näitä käsityksiä. Nämä kustannukset ei todellakaan ole niin korkeat kuin mitä on haluttu uskotella. Ja sitten vielä nämä konkreettiset kehittämistarpeet, joita meillä on. Ihan ykköstavoitteena ainakin itse pidän tätä, että laajalti ymmärrettäisiin, että kyse on yhdenvertaisuuden edistämisestä. Tässä kun esteettömyysmääräyksiä kehitetään, kun rakennetaan esteetöntä ympäristöä. Tässä on vielä tekemistä, jotta että tämä ymmärrys menisi nimenomaan läpi. Se tarkoittaa sitä, että rakennetaan kaikille sopivaa, turvallista ja esteetöntä asuntokantaa ja varmistetaan sen riittävyys. Nämä yhteiset tavoitteet, jotka jo mainitsin tällä rakentamismääräyskokoelman uudistamiselle, koskee tietysti tätäkin. Tehdään selkeää, käytännönläheistä sääntelyä, erotetaan velvoittavat säännökset ja ohjeet. Korjausrakentamiselle omat säännökset tai ainakin säännösten tulkintaohjeet, jotta säännöksiä voitaisiin soveltaa nykyistä yhtenäisemmin. Ja tämä hanke on rajoitettu siten, että nyt tänä vuonna on tehty näitä esiselvityksiä. Nyt heti vuodenvaihteen jälkeen on tarkoitus ryhtyä kokoamaan tämmöistä kehittäjäverkostoa. Tämä on tarkoitus työ tehdä yhdessä sidosryhmien kanssa. Varmasti monet teidänkin edustamistanne järjestöistä kutsutaan tähän työhön mukaan. Pyritään luomaan yhteinen ymmärrys tästä tavoitteesta. Jos meillä täällä salissa vallitsee yhteinen ymmärrys, niin tuolla salin ulkopuolella ei suinkaan vallitse yhteinen ymmärrys vielä tällä hetkellä. Olen kuitenkin optimistinen, että näillä argumenteilla, joita tässä itse olen esittänyt, joita muutkin ovat tässä jo tänään esittäneet, niin tämä olisi mahdollista. Työskentely on tarkoitus olla verkostomaissa. Noin vuoden päästä meillä olisi luonnokset valmiina. Niitä testattaisiin, niistä pyydettäisiin näkemyksiä laajoilta piireiltä, tehdään muutoksia, täydennyksiä ja toivon mukaan vuoden 2016 vielä kevätkaudella voitaisiin olla valmiita. Tietysti tässä meillä on ensi keväänä tulee uusi hallitusohjelma, saa nähdä mitä tältä osin siellä tullaan sitten sanomaan. Mehän ollaan joka tapauksessa tässä, nämähän on poliittisia päätöksiä, joita tämän asian suhteen aina tehdään. Yhteenvetona tässä vielä tuon nämä
kehittämistarpeet esille, eli näiden nykyisten osien parempi koordinointi, tämä korjausrakentamisen huomioon ottaminen, kuten sanoin, nimenomaan kuulo- ja näkövammaisten tarpeet paremmin huomioon, samoin myös muiden toimimisesteisten. Tällä hetkellähän pitkälti keskitytään liikuntaesteisten kannalta esteettömään ympäristöön, että laajennetaan tätä näkemystä. Sitten kaavoituksen merkityksen korostaminen, sitä ei voi tässä määräyksessä suoraan tehdä, mutta yhteistyössä muiden kanssa kaavoituksella luodaan nimenomaan jo ne olosuhteet, joissa rakennetaan. Erityisesti on toivottu, että olisi selkeimmät säännökset autopaikoista ja ulkoalueista. On toivottu myös lisää kuvitusta soveltamisen tueksi, samoin selkeämpiä mitoitusohjeita. Määräysten lisäksi uskomme myös hyvien esimerkkien voimaan. Rakennuttajille ja suunnittelijoille tarvitaan tietoa nimenomaan hyvistä käytännöistä, hyvistä esimerkkeistä. Eli kaiken kaikkiaan painotan tässä nyt sitä, että pelkillä määräyksillä ei yksin tätä ympäristöä muuteta eikä tehdä sitä esteettömämmäksi. Ihan keskeisenä näen sen, että meillä löytyy valistuneita tilaajia rakennushankkeille. Valistunut tilaajahan ymmärtää nimenomaan hyvän suunnittelun merkityksen, ymmärtää huolellisen toteutusketjun merkityksen. Silloin kun tavoitellaan esteettömyyttä, niin tiedämme hyvin, että senttikin voi olla iso mitta, jos se on väärässä paikassa. Eli huolellinen toteutus on tämän ketjun hyvin tärkeä lenkki. Mutta ihan pohjimmaltaan kyse on siitä mielestäni, että laadukasta elinympäristöä saadaan aikaan vain sellaisella asenteella, jossa otetaan yhdenvertaisesti huomioon kaikki käyttäjät. Tätä siis tavoitellaan tässä uudistamishankkeessa. Kiitos.